tällä hetkellä niin mun pikkusisaren Jasmina Tukiaisen järjestämissä baby shower -juhlissa. Ja tässä oli tarkoitus järjestää gender reveal party, eli sukupuolen paljastusjuhlat, mutta me laitettiin baby shower tähän samaan yhteyteen. Me ollaan Tukholmassa Ruotsissa ja mun sisaren kotona, ja hän järjesti erittäin, erittäin hienot juhlat. Mä odotan pikku prinsessaa. Mä odotan tyttöä. Todella hyvät fiilikset, ihan mielettömän upeat fiilikset kaiken tavoin. Et niin kun, itse asiassa niin, tai siis mun sisko oli panostanut enemmän tähän, kun mä ajattelin, että todella siis aivan mielettömän upeat. Idea oli kultavalkoinen, mikä mun mielestä on tosi makea idea. Ja sen takia mä oon pukeutunut kultaan, ja mun äidillä on kultaiset vaatteet, ja sitten täällä on vierailla monilla valkoiset vaatteet. Ja koko Suomi aina yhdistää muhun pinkin väriä, mä oon prinsessa, niin onhan se, kyllä mä toivoin enemmän tyttöä, mutta että mulla oli koko ajan alusta alkaen, niin kuin, on koko ajan tärkeintä on tietysti terveys ja tällä tavalla, mutta että yleensä lapsi on aina Jumalan lahja, oli se poika tai tyttö, niin se on Jumalan lahja, ja mä oon ajatellut koko ajan sillä tavalla, että Jumala järjestää juuri sen sukupuolen, mikä on tarkoitettu. Ja tällä tavalla.